solo. Moi. No minä teen teille videon, kun minä menen ulos. Mä oon takin, koska siellä on kylmä. Mä menen siis kruisailemaan. Musta tuntuu, että mä en laita pipoa, koska mulla on huppu. Ja mä myönnän, että olen mulla sai toi Tuulin solo päässä, joka on mulla ihan sairaan hyvä. Käykää kuuntelemaan. Mä en nyt tee mitään nautinsinä videoita, kun mä oon ulkona. Mä teen jonkun ihan lyhkäisen mäkeltä jossain tuolla. Voit sinne voida tyyli kruisailla. Sitten. Vähän vääntää. Missä mun cruiseri tossa? Ja let's go. Mä en kyllä todella lakana ja vielä cruisaan. Cruisaan kohta. Musta tuntuu, että mä cruisaan sellaisen yhden tietyn lenkin, jonka mä cruisaan aina. Mutta mä en kuvaa sitä koko lenkkiä. Koska musta tuntuu, että jos mä kuvasin koko lenkin, niin tästä tulisi varmaan puoli tuntia. Koska mulla tulee niin paljon mokia. Tää oli nyt tämmönen alkuvideo, mutta siis mä teen siitä kruisailusta erikseen videon. Tulee tän jälkeen. Joten nyt moikka hetkeksi vain.